Accidental Lovers is a dark musical comedy series that can be changed in real time by mobile text messages sent by television viewers. Aina kun päättää, että ei enää, niin sitten jostain ilmaantuu se vihon viimeinen kiusaus. The love story introduces Roope, a rising Finnish pop star in his 30s. He lives a happy-go-lucky existence, but it's become a bit too superficial for his own taste. Kumpikohan on lopulta helpompi nakki? Minä vai kaikki naiset? Julia, a cabaret singer and visual artist in her 60s, has a colourful past in the music industry, the arts and love. A life that has left her with a feeling that true love is impossible. Or is it? Mitäs unelmien täyttymisestä, mutta niiden tavoittelu voi olla mahtava seikkailu. Both lead their own lives until they bump into each other as next-door neighbours in Merihaka, Helsinki. Who falls in love with whom? How will the lovers behave towards each other? How will they feel about their fate? And how will the love story end? That's up to the television audience, who influence the story through mobile text messages. Tekisikö mielisi joskus vaikuttaa TV-ohjelmien juonen kulkuun? Joulukuussa Yle Ykkösellä alkavassa Sydänkierroksella-sarjassa katsojat pääsevät ohjailemaan ohjelman kulkua tekstiviestein. Katsoja lähettää tekstiviestin. Pääosanäyttelijä Kristina Elstelä Juliana tai Lorenz Backman Roopena vastaa tähän tekstiviestiin omalla ajatuksellaan. Ja se, mitä roolihenkilö ajattelee siitä tekstiviestistä, muuntaa juonen kulkua. Perustuuko tämä sitten miten pitkälti perus chat-formaattiin? No, TV-chattiformaatithan on oikeastaan, niissähän ei ole kertomusta eikä draamaa ollenkaan, puhumattakaan sitten musikaalikomediasta. Me haluttiin tavallaan niin kuin tämän draamasarjan kautta, musikaalikomedian kautta kohentaa tämmöisen TV-chattiformaatin tasoa siihen, mihin televisio oikeasti pystyy hienon kuvauksen, hienon leikkauksen, hienon näyttelijän työ kautta. Mikä on keskeisin ero tässä nyt, kun ihminen pääsee osallistumaan? Varmaan sillä lailla, että normaali elokuvassa ihmiset puhuu vasta kahvilassa jälkikäteen. Et me otetaan se elokuvan jälkeinen juttelu osaksi sitä TV-sarjaa. Eli ihmiset keskustelee siitä jutusta, mitä tapahtuu vanhemman naisen ja nuoremman miehen välisessä rakkaussuhteessa, niin ne arvot keskustellaan siinä. Ja silloin me tekijöinä ja taiteilijoina me reagoidaan siihen saman tien, niillä säännöillä, mitkä sillä leikkausjärjestelmällä on. The countless variations of each 28-minute episode are made possible by a media database that responds to keywords in text messages. About 80 video scenes and 850 voiceovers are further regulated by a computer program that understands, for example, plot continuity, rhythm and mood. The narrative engine enables 12 plot variations and innumerable ways to construct events within each plot. When the Accidental Lovers moderator has chosen a viewer message to be broadcast on the television screen, she marks it either with a red or blue heart, according to its content. The red messages warm up the main character's, Julia's or Roope's heart and make him or her fall in love. The blue messages cool the main character's feelings towards the other. The characters respond with a voice-over thought to the viewer message. Rakkautta ei voi suunnitella. Silloin kun minä rakastun, se on aina sellaista, että minun pitää puuhastella jotain ihan muuta, lueskella runoja päivästä toiseen tai vaikka pimputella pianoa, niin sitten minä taas saatan rakastua. Voin siis rakastua vasta sitten, kun unohdan, että voisihan sitä vaikka rakastuakin. Accidental Lovers introduces a new genre for television. It enables viewers real-time participation in a discourse about love and its values, in dialogue with the characters and each other. Yksi tällainen 28 minuutin episodi, niin siihen mahtuu noin 200 viestiä televisioon. Eli loput katsojat, jotka osallistuvat, niin saavat kyllä henkilökohtaisen vastauksen omaan kännykkään Roopelta ja Julialta. Ja aina voi sitten yrittää uudestaan, jos haluaa sen ihan draamaan vaikuttaa.
tämä on kuitenkin aika tiiviisti pyörinyt teidän kahden näyttelijäsynergian välillä, niin mitenkäs se on toiminut sitten? No kyllä se minun mielestäni ja sinunkin mielestäsi toimi hyvin. Oli ihanaa. Piti siis jopa jossain vaiheessa suudeltiin niin paljon, että suutelukohtauksia tai kohtauksia, minne me yritettiin tunkea sitä suutelemista, piti karsia. Finally, let's see what can happen to accidental lovers in one of the countless possible episodes. Muuhun ei kannata luottaa. Senhän voi lukea hittosoikoon mistä tahansa iltapäivälehdestä. Ei siis voi syyttää kuin itseään, jos käy kalpaten meikäläisen kanssa. Naiset on täysin ennalta arvattavissa. Mä saan niin helposti iskettyä jonkun mukaani. Ei mitään haastetta. En mä kaipaa mitään helppoa parisuuden onnelaa. Punainen tupa ja typyvoipyssy. Mä jatkan tätä rataa. Sinkun vapautta mennä ja improvisoida. Jollei jostain sitten tule naista, joka onnistuu yllättämään mut täydellisesti. Eikö me olla puhuttu nyt tää 100 kertaa läpi? Nyt mulla ei aikaa enempää tään. Kiitos, jatketaan myöhemmin. Naisen silmät ei oo niin kuin yö, tummat ja täynnä kiimaa. Ne loistaa vain silloin kun hän syö, tai tähtiä poskinsa liimaa. Ja ne posket on vähäsen veltot jo, ja hiuksissa kimmeltää hopea. Ja hänen mielensä on kuin aurinko, valoisa mutta ei nopee. Ja se ääni, se on ihan suloinen, mutta kitara kauniimmin soi. Ja kun hän saapuu salin läpi lihotellen, lasit pöydiltä puto, oi voi. Hän ei oo ollenkaan sitä mitä laulusta hain. Hän ei oo ollenkaan sitä mitä laulusta hain. Hän ei oo ollenkaan sitä mitä laulusta hain. Hän on ainoa ja minun vain. Ja minun vain. Ja minun vain. We do